puhunut. Vittu, miten tää on mahdollista? Ihan oikeesti. Mä en niinku vittu. Mä en. Puukko. Ei, mitä? Aivan. Mä saan pennyt. Noniin. Ei kai siinä. Mutta oliko se, että säppi? Kuulu se. Missä me ei meillä termi? Hyvä. Valkyri on valkyri. Ei oo täällä, ei oo se kyllä. Tule Watchtowerin päästä, tule. Wow. Aletin itteni. Ne tulee sitten serverihuoneesta läpi. Sain yhden. Vittu! Mä oon seitellä kertoo. Mikä on aika jo vetoi. Ai saatan. Ei vittu, pitää tätä lopettaa heti tää pelaaminen vittu. Heitin oikea polla äijä siinä. Oikea suonessa. Saatana päästä. Reikki pääsee. Reikki pääsee. Vittu kun on aina. Vittu. Pitu huomaat, pitu huor... Pitu huor... Sori Tor, ei mitään henkilökohtaista, mä en... Sniperi. Jaha, ja Väinö silentti jo lentää. Mitä vittua? Mä ajattelin, että mä menisin kuollaan tähän vittu noin niin instana vittu. Noin!